Kuuma ST:ssä yhdistyy urheilullinen muotoilu, katumaasturin käytännöllisyys sekä Ford Performance ajoneuvon äärimmäinen suorituskyky. Meillä on koe, jossa sarjan tehokkain ST-versio. Eiköhän lähdetä testaamaan. Ajomodet valitaan olosuhteiden mukaan 4 eri ajotilasta. Normal, Sport, Track ja Eco, joissa on priorisoitu eri tavoin suorituskyky, teho ja taloudellisuus. Mittaristonäkymä vaihtuu ajotilan mukaan ja sisältää myös hiljaisen tilan, jolloin näytetään vain tärkeimmät tiedot. Kyseistä ST-mallia on saatavana vain 6-vaihteisena manuaalina ja se tuo autoon lisää luonnetta. Maantieajoissa kokeilen ensin normal-ajomodea, sen jälkeen testataan sport. Jätetään track-ajotila radalle. Auton yleisfiilis on hyvä, mutta erityisesti alusta on todella miellyttävän jämäkkä. Moottori vääntää hyvin, isollakin vaihteella kiihdyttäessä. Vaihteen vaihdossa huomaa erityisen pitkät välitykset, mikä on todella mukava, kun ajaa vaikka vähän hiljempaa. Ei tarvitse koko ajan olla vaihteita vaihtamassa. Sportmode kytkettäessä päälle huomaa, että auto muuttuu todella paljon sporttisemmaksi. Sisusta on tyylikäs ja huomio kiinnittyy erittäin syviin ja urheilullisiin Recaro-etupenkkeihin. Ja musavehkeet on kyllä hiton hyvät myös. Auton ohjaamosta löytyy hieno digitaalinen mittaristo, kosketusnäyttö sekä suomenkielinen tietoviihdejärjestelmä ja integroidu Ford Pass Connect-modeemi. Sisätiloista löytyy useita urheilullisia yksityiskohtia, kuten ovien kynnyslevyt Ford Performance-logoilla ja nahkaverhoiltu ohjauspyörä sekä vaihteen valitsin ST-logolla. Vakiovarusteisiin kuuluu myös kätevä langaton latausalusta, joka löytyy keskikonsolin etuosasta. Takapenkeillä on ihan kivasti tilaa matkustaa etupenkkien ollessa noin puolivälissä. Suuri takaspoileri, ST:n etusäleikkö, musta kontrastikatto sekä sivupeilit ST:n valoilla viimeistelevät Ford Puma ST:n aggressiivisen ilmeen. Tavaratilan saa auki vaivattomasti. Puman handsfree takaluukku aktivoituu heilauttamalla jalkaa takapuskurin alla. Tavaratilan säilytyshylly nousee takaluukun mukana ja antaa tilaa suuremmille tavaroille. Edistyksellinen 80 litran Megabox-säilytysjärjestelmä tarjoaa tarvittaessa lisätilaa moniin tarpeisiin. Megaboxissa on vedenpitävä verhoilu ja kätevä tyhjennysmekanismi, joten se on helppo puhdistaa vedellä. Täältä löytyy 3-sylinterinen 1,5-litrainen Fordin EcoBoost turboahdettu moottori, joka tuottaa 200 hevosvoimaa ja 320 Nm vääntöä. 0-100 tämä kiihtyy 6,7 sekunnissa. Eiköhän lähdetä radalle. Nyt laitetaan track-ajotila päälle ja annetaan hanaa. Sitä ennen pieni soundcheck ja katsotaan, miten auto taittuu kaarteissa. Alustassa on mekaaninen tasauspyörästön lukko sekä jäykempi twistpin vääntöpalkki. Ainutlaatuisesti viritetty voimaa ohjaava jousitus sekä kallistuksen vakaaja, jotka tekevät auton käsittelystä helppoa radalla, etenkin tiukoissa mutkissa. Autossa on kivat sporttiset äänet eikä potku lopu radallakaan. Vääntöä ja tehoa on tarpeeksi suhteessa auton kokoon. Fiilis autosta on erittäin sporttinen ja pirteä. ST-mallit on urheilullisia ja se tekee niistä normaaliajossa astetta kovempia ja terävämpiä.
Kuuma ST on hyvä vaihtoehto verrattuna esimerkiksi pienempään Fiesta ST:hen, mikäli haluaa enemmän käytännöllisyyttä ja tilaa.